Kuitusen suuntaan maistuu kalalta. Tää oli hyvä ja annettu piste. Tää maistuu itse asiassa nää pari viimeistä niin kauhealta. Mun on pakko vetää appelsiini mehutoa nyt päälle kyllä aika paljon. Tervetuloa kulinaristiseen Thaimaan syöt. Vähän erilainen sellainen. Tänään me päätettiin ostaa kaupan kaikki Pringlesit, mitä oli saatavilla. Niitä ei ollut kyllä hirveästi, mutta aletaan herkkuperseen kanssa testaamaan. Sanotaanko, että mukulla on ammattilainen, kun puhutaan herkuista. Tosin täytyy myöntää, että ehkä enemmän tuohon makeen suuntaan kuin suolaseen suuntaan. Mutta eiköhän mä lähdetä sitten korkkailemaan näitä. Ja pisteytys menee sitten Zero to Ten. Nyn. Maijaroi. Sip. Magmaijaroi. Eda. Kapsai. Pikkarajini. Hello my friend. Eli lähdetään klassikosta, eli Pringles originalia. Oh. Laitetaan siitä liikenteessä. Otetaan siitä ja syödään. Pringles originaali, aika laimea. Ei hirveästi suola, ei oikein mitään muutakaan. Kuitunen lähtee, sanotaanko, kutosella. How many points? 10. Aroi magmaa. This is aroi magmaa. Tästä tulee pitkä video. Seuraavana sanoo roasted seaweed, mikä on suomeksi roustattu merilevää. Tästä tulee todella pitkä video. Väri on tällainen niinku homevärinen jo valmiiksi. Niin, roustat oli paahdettu suomeksi. Kuitusen suuntaan maistuu kalalta. Jos pitäisi valita 2 päivää syömättä tai roustattu merilevä Pringles, niin mä otan 2 päivää syömättä. Kuitun antaa 2 pistettä. Ihan hirveä. This tasting blah. Yeah. You want to taste? Why? Because this tasting blah. Mä en bok สาหร่ายแต่รสชาติเหมือนปลามาก Say seaweed tasting ปลากินดูมันเขาบอกว่ารสสาหร่ายแต่มันเหมือนปลานะไม่ใช่ปลานี่ซีวีดสาหร่ายปลาเขาไม่ใช่เราไม่ถึงวัน How many points zero How many points eighteen ylimääräinen tuomari antoi 7 pistettä. Eli 2 pistettä, 0 pistettä, 7 pistettä. Ylimääräinen tuomari saa syödä yksinään tämän putelin. This is for you. Thank you. Ja kamera lentelee tämän. Kolmantena mennään spicy garlic brown, eli mausteinen valkosipuli rapu. Mausteinen valkosipuli rapu. Ei tämän hirveän mausteinen, no valkosipuli esanssi kyllä jotenkin paistaa läpi ja rapu. No, on tullut parempaakin rapuun syöntyä. Kyllä tämä oluen kanssa tämä voisi olla hyvä, että nyt kuitun antaa 5. How many points? 3. Ah, how many points? Au, come on. Tuo on tuomari numero 3. Kameraita. How many points?
75. Me mennään tälle ihan arpomalla. Sour cream onion, eli sour cream sipuli. Tää nyt on kaikkien saatavilla, muistaakseni myös siellä Suomen päässä. Tää suuaukko pienen. Kuut. Kuit on aina ollut tää sour cream ystäväni, niin mä sanon, että tää on semmonen. Annetaan tälle 8. How many points? 7. Ja you want to taste again? Mä et ja näin lähän, me näin lähän. Aroonia. Tää oli hyvä annettu piste. Hot and spicy seaweed. Eikä nyt tuli toinen heinällä maustettu sipsi. Tää on niin kuin tulinen versio merilevästä. Väri on kyllä samanlainen homeessa oleva ruoholla maustettu. Tää sanoo hot and spicy. Ei tää nyt oikein kuitusen suu ole kumpaakaan. Tää maistuu ihan samalta kuin se ensimmäinen paadettu. Pet mit noin. How many points? Eight. How many points you give before seaweed? How many you give? Three. Elikkä paadettu. Merilevä Pringlessi oli 3 ja nyt oli vähän tulinen merilevä 8. Kuitusen suunnan maistuu melkein samalta. Mä annoin onneksi mä 2. Tässä ei maistu kalaa niin paljon, niin kuitun antaa 4 pistettä. Sitten mä tehdään tälle ohi mennen. Nää on ihan eri kokoisina purkit. Tossa on selkeästi isompi ja tossa on pienempi. Nää maksaa sama. Me mennään millä. Tässä on ihan hirveästi taikirjoitusta. Tän näköinen putelli. Tulisen mausteinen grillattu skuitti. Mikä on skuitti taas? Siis se on toi, ei, mustekala skuitti. Mikä on skuit suomeksi? Skuit, pamuk. What is Finnish? Bam. Ei tää kyllä edelleenkään oo tulinen. Pet. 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 Niin se bamuk barbecue. Bamuk barbecue. Mit noi pet? Yes. Moi pet. Semmonen hieman imelähkö. En nyt tiedä, mä en muista mikä skuitti on taas suomeksi. Ei se on mustekala, se on se toinen. 5. 6. Arpa suosii. No niin, nyt löytyy mielenkiintoinen. Golden fried chicken. Tämä nyt ilmeisesti pitäisi olla jonkinnäköinen KFC mausteinen, vaikka se KFC ei sano, mutta. Paistettu kanna. Mairu. No. Mairu. Yes. Mairu. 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 Mä en tiedä. Paistettu kanna. Kai BBQ. Joo. No. Kai. Ja. Yeah. Kai. Mä sain kai jätti. Kai. Golden fried chicken. Kai. Mä en tiedä. Jännä. Kyllä sinne jotain paistettua kanaa. Mä luulen, että hän on kuosong. Kuitun ei tiedä. Yeah. I don't know. Fun. I don't know. I like or not. Mä luulen, että sai kong kuosong. Mä syy mä. Kyllä. Haasipaasit. Eli 50-50. Mennään tunteen mukaan. Päivästä riippuen, onko syötävä vai ei. Kaipaa lisää suolaa kuulemma. Kokki 3 kävelee aina tuo kamera. No niin, nyt päästiin asiaan. Makea majoneesijuusto.
makea majoneesi juusto. Sattu nenää. Semmoinen pieni tarina. Ja jos on kattonut Kuitusen videoita, niin mä aina valitan näitä kaikki. Pizzat ynnä muut, niin plätrataan niin makealla majoneesilla. Ja tää maistuu justiinsa sieltä makealta majoneesilta. Hivenen sotkettu makeata juustoa mukaan. Kuitunen inho yli kaiken sitä makeata majoneesia. How many one? One. Nyn yksi. Pen. That is for you. Pakko ottaa appelsiinimehu kyllä tän jälkeen. Hirveen maku. Ja me ollaan päästy viimeiseen, mikä nyt ei ole mikään hirveä. Hirveä tota outous. Juusto. Alena? Luu, on himeä, joo. Sitä juustoesanssia, mitä käytetään tässä maassa. Eli yleensä se juuston maku vivahtaa enemmän sinne niin kuin makeen puolelle kuin suolaisen puolelle. Ikävä kyllä tämä nyt menee sinne. Ei tämä niin kauhean ollut kuin tuo makea majoneesi. Kuitunen antaa 3 pistettä. Taimaalaisittain saam. Jätten. 3-3. Eikä meillä oli... This is your cheese. No. Canon sweet. Canon cheese. Yes. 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 Haroi. No. Ah, ani ke siti wa. Ei siit ani me alu. Toivottavasti tästä taimaalaisten Pringlesien makutestistä on jonkinnäköistä apua, todennäköisesti ei ole. Tämä maistuu itse asiassa nämä pari viimeistä niin kauheata, mun on pakko vetää appelsiini mehua nyt päälle kyllä aika paljon. Joo, ei Pringlesia Taimaassa. Kuitunen kiittää ja alkaa juomaan. What? Say bye bye. Bye bye. Good night. Kiitos, näkemiin.